No niin, nyt saavuttiin tänne Riekon koskelle ja joo, katsotaan minkä näköinen reissu tästä tulee. Suunnitelmissa nyt ois, että mikäli tässä vielä tätä valoisaa aikaa on, niin jos sitä muutaman tunnin kalastelisi, niin sitten huomenna aamusta jatkuu homma. Ei oo aikaisemmin tullut täällä käytyä, niin katsotaan vähän paikat tästä ennen, minkä näköinen mesta tää oikein on. Jatketaanpa kohta. No niin, nyt on tässä hetki Lukkängässä kalasteltu ja rupee olemaan aika lailla illan viimeisiä heittoja tässä. Alkaa olla aika vitun kylmä. Kohta sitten varmaan ruoan laittoon mennään. Näin. Saa nähdä, että selvitäänkö me yötä ollenkaan. Täällä meidän perhomies jätti jo yhden puuhun. Saatana. Miltä se nyt tuntuu? Tuntuu ihan hyvältä. On hauska. Ei siinä. Ruoan laitto. Niin täällä lyö pojat kukaan päätä kiinni. Siellä kyllä palaa niin. Siinä katsellaan aamu. Huomenta. Kello on nyt joku 8:30 rupeaa olemaan. Tosiaan maisema on muuttunut nukkumapaikan suhteen. Oltiin tossa Laavussa ja Lukella ja mulla molemmilla niin tämmöset makuukset, että komfortti on siinä ehkä jossain 4-5 asteen jaakoilla. Että pakkanen oli jo illassa silloin sen pari astetta, niin se oli ihan jees. Siinä ei ollut mitään nukkuessa ja näin, mutta sitten se laski tonne johonkin 6 asteeseen. Sitten alkoikin pijillä tulee ja vähän vilpanen ja tullaan tähän autoon. Ja niin, kello on tosiaan sen 8:30 ja justiin se Luke pyrähti tuohon pihalle ja nyt rupeaa tuo lämpötila olemaan jo semmonen, että tuonne pystyy varmaan mennä ja heittämään ilman, että on siimat koko ajan jäässä. Mäkin tästä näin kömmin nyt varmaan tosta jo aamun energiajuoman kanssa tonne joen varalta ja ruvetaan touhumaan. No niin, päivä numero 2. Lähtee käyntiin. Vieläkin on vähän kylmä, mutta jos se sitä lämmenisi. Saavuttu on tähän alemmalle suvannolle. Tai itse asiassa tämä sama suvanto, missä äsken oltiin, mutta tähän alaosaan. Lukee näköyttää tuolla toisen kiveen päällä ja meikä tässä lähemmällä. Katsotaan, että sitä onnistuu. Perkele. Se oli tuolla pohjassa kiinni.
Jaa, sinne menee yksi indikaattori. Lukee keskessä sen tonne jonnekin vittuun. Se on näppärä jätkä kyllä. No niin, puolisentoista tuntia on vielä lupaa aikaa jäljellä. Yksi tarppi meillä tossa oli, mutta ei mitään sen kummempaa tapahtumaan. Kohta puoli alkaa vähän ideat loppumaan kesken. Mitäs sitten? On koetettu kaiken maailman nymfit ja streamerit ja liitsit, mutta ei vaan. Nyt jotenkin oo syönnillä. Tai sit se on kalastajassa taas vikaa. Viime reissulla kuitenkin saatiin yksi taimen, niin se oli ihan jees. Katsotaan nyt vielä, tuossa tuo puolitoista tuntia aikaa, jos siitä taivas vielä yhden kalan potille. Pitäis muutakin käteen kuin